Cook TV. And I like this business. And I like this business. Vittu! Moro! Moro! Mä oon jo oman matkan. Mä oon matkalla jo. Tulossa. Joo, bussi oli myöhässä. Hirveä ruuhko ja... Mä oon tulossa. Mä oon ihan just siellä. Ottaa pari pokaa vaan itselleen tämän päivän aikaan, niin on vaan tyytyväisiä siihen. Pari pummia kun saa pistettyä tonttiin, niin se riittää mielessä on ihan jees. Lähettävä ei mitään, hei mä käyn Alkon kautta, joo, niin... Joo, odotusta vaan. No niin, homma hyvä. Haluut sä huijaa? Vähän just tässä näin kentällä. Kaupajärjestys nähty epäilyttävä henkilö poistumassa. Kiireen lääkki paikalle, että saadaan kiinni. Vittu. Koitti matkalla sinne. Perkele. Meillä on pikku ratsia tässä päällä. Helpota mun työtä, tuu vaan ulos sieltä, niin katsotaan homma. Okei. Yes. Mä just tulin. Joo, ei tässä vaan tehdä rutiinitarkastusta, niin ei mitään. Niin. Os siinä. Tota niin. Joo. Mitä tarkoittaa epäilyttävä toiminta? Lapsen seksuaalista hyväksikäyttöä. Siis, minä kävelin tuota junalle nyt tuohon ja hain autoa. Joo, tuolla on Hoplopissa tapahtunut jotain tosi... Outoja juttuja. Ihan hyvät kuteet kuitenkin, että... Niin? Millai? Siis hän? Onks kohta lounastauko? Ei, kun tässä on etsinnässä epäilyttävä henkilö, vakava tilanne kyseessä, että tota, ehkä yksi poka saatu kiinni. Yhtä rautoihin. Voit. Okei, okay, no niin. Mene siihen, niin tota, niin edet selän taakse. Ei tähän mitään hätiköityä nyt yhtään. Mitä ihmeet? Sammuta moottori. Kuka tällaista on saanut siihen? Mä kirjoit vaan siihen, niin... Onks sulla mitään? Ei oo dildoja, ei mitään täällä. On tuolla jossain. Pikku hetki. Älä kerro mun pomolle tästä näin. Hirveä kuuma vittu, mä en pääse viettää yhtään taukoja. Pitäis etsiä... Mikä on niinku hirveen epäilyttävä henkilö? Se on käynyt riahumassa tuolla ja... Mut ei siinä mitään, mä kysyn kysymykset, niin päästään nopeasti tästä hommasta selville. Niin tota... Haluatko pitää hetken tätä näin tässä näin? Pidä hetki. Pikku hetki, ei me kauan. Pikku hetki. Oho! Mä sain sut kiinni! Wuuu! Shit! Rattijuopumus. Rattijuopumus. Tota, pistääpä nytteen. Ansi, kuka sä oot? Hei, mä kysyn kysymykset. Tehdään silleen niin, että nyt tota... Sulle se virsa siitä niin ja nouse ulos autosta, niin...
Saatiin videolle nyt tää kohtaus, että mistä sä pidät missä kädessä ja tota se on... Mitä on? Se on rikos. Se on rikos. Saatiin tää epäilyttömäkin henkilö kiinni. Onks sun tosi kiire, jos tää on joku jokki, niin mulla ei nyt riitä huumorilla tähän näin. Mulla on kiire. Mihin sulla on kiire? Ihan himon kattu tätä F1-GP:tä. Okei, no siis jos on formuloista kiinni, niin mee vaan. En usko, että sä mitään tehnyt. Mee vaan. Tsekkaa vaan tänne pikku ratsia tähän näin, että tota... Voisitko pitää tämän hetken tätä näin? Tässä kiitos. Mä tuossa otan yhteyttä tuohon kollegaan ja katsotaan vähän mikä toi on toi. Ootsä sen bissen? Joo, siit vaikka noin. Loistavaa. Yes. Et se oo siinä. Mä sain just yhteyden, että se on ollut nuorempaa herrasväkeä, jotka nähtävästi on riehunut tuolla. Mikä tämä kuvanotto oli? Häh? Epäily, siis että karkotetaan epäiltyjä, että pitää ottaa se taas tonne, siis se poistetaan sitten. Ei siinä mitään. Toivottavasti, koska se on sitten, minä istun autossa oluttelki kädessä niin, tässä kuvassa, se. Niin mä en oikein ole siitä hirveä tyytyä. No et varmasti, ei oo. Mä poistan sen, mutta hei, me saatiin info, että se on nuorempi herrasväki riehu, niin hyvää matkaa, hyvää sunnuntaita. Yes. Morjesta. Ei tässä mitään, tässä ei tässä sunnuntaita.